Tänään Kaara TV:ssä. Koeajossa mielenkiintoinen uusi Peugeot E3008. Käynnistämme sarjan, jossa tutustumme hieman pintaa syvemmin yksityisliisingiin. Ja käytetyn koeajossa mielenkiintoinen Mustang Mach-E. Lämpimästi tervetuloa kyytiin! Morjesta, morjesta, ja lähdetään liikkeelle erittäin ajankohtaisella mielenkiintoisella aiheella, nimittäin yksityisliisingillä, ja tässä tapauksessa vieläpä käytetyn yksityisliisingillä. Olemme täällä Future Drivalian liikkeessä Vantaalla osoitteessa Nuolitie 2, ja käynnistämme nyt Kaara TV:ssä sarjan, jossa Future Drivalian Store Manager, eli liikkeen vetäjä Jari Koivisto, tarjoaa vinkkejä erityisesti käytetyn auton yksityisliisingiin. Tämän asian tiimoilta löytyy paljon kysymyksiä ja pohdintaa, sillä leasing on monella tapaa erityisesti tässä ajassa erinomainen ratkaisu, eikä vähiten sähköautoilu ja sähköautoihin liittyen. Ja ensimmäinen vinkki liittyy tässä ajassa monen suomalaisen toteamukseen. Olen kiinnostunut sähköautosta, mutta en ole varma, sopiiko se minulle ja perheellemme. Ja nyt sitten Jari Koivista kysyn sinulta, että miten tähän kommentoit, miten ratkaiset tämmöisen ongelman tai pohdinnan? No nyt jos miettii tässä ajassa, niin käyttövoimasta ylipäätään käydään aika paljon keskustelua ja kuluttajat käy paljon pohdintaa siitä, että mikä käyttövoima mulle voisi sopia. Ja sitten taas toisaalta uusien, etenkin sähköautojen hinnoissa on tapahtunut isoja muutoksia, joka lisää sitä epävarmuutta. Ja tässä mielessä niin tuntuu nyt kovasti siltä, että kyse leasing on kiinnostava ratkaisu, koska sen täyssähkö voi ottaa vaikka 6 kuukauden sopimuksella ja sen jälkeen palauttaa. Että siinä ajassa huomaa jo, että sopiiko tämä käyttövoima just mulle. Kuinka paljon muuten tulee, kun ihmiset tulee käymään liikkeessä tai tulee koeajaa jotain tiettyä autoa ja ehkä tässä tapauksessa juuri sähköautoa, niin niitä kyselyitä sitten sieltä, niitä epävarmuustekijöitä ihmisiltä, että uskaltaako tässä nyt lähteä siihen sähköautoiluun? Tulee paljon. Et kysytään sitä kantamaa, kuinka paljon tämä pääsee sähköllä ja kysytään paljon lataukseen liittyvistä asioista. Että kyllä ne kovasti ihmisiä kiinnostaa, mutta siinäkin mielessä se käytetyn auton leasing on tosi hyvä vaihtoehto tuohon, että siinä sitoutumatta siihen autoon pitkäksi aikaa saati omistamatta sitä, niin sä pystyt vaan liisaa sen lyhyeksi aikaa siinä, että sit huomaat, että sopiiko tämä mulle ja palveleeko tämä arjessa. Me niin kuin siinä mielessä uudellaan vastavirta, että meistä perinteistä vaihtokauppaa meidän kanssa ei pääse tekemään, mutta me ollaan ratkaistu se niin, että me autetaan meidän asiakkaita sitten myymään se heidän nykyinen autonsa. Eli olemme hyviä siinä auttamaan sen edellisen auton hävittämisessä, että ei ole sinällään mikään ongelma. Eli jos nyt sitten tästä innostuneena menee Future Drivalian sivuille ja näkee siellä itselle sopivan auton, innostuu siitä ja on kumminkin siitä itsellä se auto, niin se ei aiheuta mitään ongelmaa? Ei tarvitse siitä huolehtia, että meillä on kyllä lääkkeet siihen. Jari Koiviston kanssa palaamme asiaan hetkisen kuluttua, mutta tässä vaiheessa käynnistetään sitten tämän ohjelman ensimmäinen koeajo. Ja kyseessä on käytetty vuoden 2022 mallinen Mustang Mach-E. Erittäin mielenkiintoista koeajaa tämä auto nyt käytettynä, nimittäin sitten joku muutama kuukausi aikaa, kun auto oli takavetoisella isompiakkuisena versiona uutena maahantuojalta koeajossa. Ja siitä mainintaa sitten hetken päästä lisää. Mutta katsotaan tähän ihan alkuun noi auton tiedot tarkemmin. Ja Mach-E:ssähän on nämä napilla tuosta avaukset. Ja se tuo semmoisen oman persoonallisen tunnelman. Eli 2.2 Mustang Mach-E isommalla 98 kWh akustolla, 351 hevosvoimaa, neliveto. 39 000 km ajettu ja tosiaan heinäkuussa 2.2 on otettu käyttöön. Ja tämä siis tarjolla Drivalia Lease Finlandilla ja on mahdollista myös sitten yksityisleasing tähän auton osalta, eli vaikkapa 6 kuukauden soppari. 46 500 on pyynti ja Drivalian politiikkahan on se, että tinkiä ei pysty, eli kaikilla on samat hinnat. Ja varusteita on hyvinkin laajasti siinä sitten nopeammin tehtiin katsoa aika monta varustetta lävitse. Ja tämä on tosiaan tämä Mustang Mach-E aika pätevä sähköauto, tilava,
monipuolinen. Ja täältä löytyy muuten myös sellainen elementti, jota itse hyvin monessa sähköauton koeajossa on kritisoinut, että kun ei löydy, mutta ehkä joku katsoja tässä vaiheessa, joka on seurannut mun koeajoja, niin tietää jo, että mihin tässä viittaa, mutta ei mennä ihan vielä siihen, vaan katsotaan auto läpi. Erittäin siistissä kunnossa. Keula on lähes virheetön ja ihan joku pieni osuma tuolla ja sitten täällä takana oli ihan pientä tohon tullut joku pieni osuma, mutta käytännössä noita lukuun ottamatta niin virheettömässä kunnossa maalipinta. Ja uuden auton koja, jossa kun tämä auto oli tosiaan muutama kuukausi sitten, niin se havainto just, että tämä on hauska sitä muotoilu, että musta kattoosa ja tässä vielä lasikatto, niin näyttää siltä, että tämä on paljon kupeamaisempi, mutta itse asiassa se tarjoaa sitten tuonne sisälle aika hyvät tilat ja siitä lisää sitten hetken kuluttua. Ja katsotaan vielä muutama juttu tästä, kun mennään tuonne tavaratilan puolelle. Hyvä rengaskoko, ainakin siinä mielessä mun mielestä, että ei ole liian matala profiili, joka aina tuo sitten mukavuutta ajoon ja itse ainakin arkikäytössä tykkään. Ja 225519, niin on sitten toi koko. Ja autoon on vaihdettu jo kesärenkaat. Ja täältä sitten löytyy etulokasuojasta latausluukku. Ja latauksen suhteen niin ihan kohtuullisen lukemia. Eli 11 kilowattia se peruslataus joko koti latauslaitteesta tai sitten asiointilatauksessa. Ja sitten kumminkin mennään reiluun yli 100 kilowattiin myös pikalatauksen osalta. Ja useimmissa tapauksissa niin riittää kyllä vallan mainiosti. Ja nämä takavalot nyt on ehkä sitten eniten sitä Mustangia tässä Mustang Mach-E:ssä, tietenkin Mustang Badgien lisäksi. Ja kiva asia on se, että tästä autosta löytyy myös tuo jalanheilautus. Se helpottaa kyllä monessa arjen tilanteessa asioita, kun saa sitten luukun auki heilauttamalla. Ja sitten näkösuoja on tämmöinen kevyempi, muun muassa Ford Kuga Pevistä tuttu elementti. Ja täältä pystyy sitten settaamaan tuon korkeuden tuolle takaluukun nousulle. Ja siellä myös sitten kerrotaan, että niin sanotusti tuolla potkaisutyylillä ei saa sitten myös laittua kiinni. Ja tää ei ole siis kiinnilaittonappi, mikä on Kuga Pevissä kyllä, vaan kiinni laitetaan tuosta samasta napista. Mutta potkaistaan kiinni näin esimerkin vuoksi. Se on kyllä, tykkään kyllä tuosta elementistä. Kamppeiden kanssa varsinkin tulee tähän näin. Tietenkin sitten pystyy avaimesta myöskin sulkemaan ja avaamaan. Ja myös tuonne etutavaratilaan pystyy tuosta avaimesta avaamaan ja sulkemaan. Ja se on tietysti kätevää, että on totta toi kauko-ohjain mahdollisuus. Toki Fordin applikaatiosta niin saa myös sen sitten tehtyä. Ai niin, se oli väärä. Aukaisi toi Frankki valmiiksi. No, se on siellä valmiina nyt auki. Tavaratila on ihan kunnon kokoinen. Ja tänne sitten on Fordin toimesta niin annettu tommoset latausjohtopussukat, joka on hyvä asia. Ja sitten täältä löytyy vielä sitten vähän lisätilaa. Myöskin mainio asia. Ja halutessa voi sitten nostaa tämän pohjalevyn tuohon vähän korkeampaan asentaan, mutta annetaan se nyt olla tuossa alemmalla tasolla. Se toki tietysti sitten tietää sen, että kun täältä otetaan nämä istuinosat, selkänojat alas aika tasaiseen tilaan muuten menee, niin tuohonhan tietysti sitten jää semmoinen pykälä, mutta se nyt ei ole maailman kauhein asia. Ei ehkä kaunein, mutta ei myöskään kauhein. Joo, tasainen on ja tästä näkee hyvin, että erinomaisen hyvät tilat on kyllä tarjolla. Iso tilava perheauto ja ihan voi sanoa, että Model Y:n veroiset tilat. Okei, tavaratila on ehkä pikkusen pienempi, mutta ei siinä paljon eroa ole. Ja nostaminen sitten tuon vyön kanssa täytyy pelata, siinä ei ole varsinaisesti mitään uraa. Näin, ja siinä nyt sitten näkyy takahistuinta ja sieltä löytyy pari USB-paikkaa, yksi USB-C ja yksi USB-A. Ja tässä sitten ohjaamon ilmettä ja ohjaamon tutustutaan ihan hetken kuluttaa, mutta kyllähän se täytyy Car TV-perinteitä kunnioittaa, niin mennä tuonne takaistuimelle kokeilemaan. Ainakin helppo tulla sen puolelle sisään, ettei tarvitse laskeutua, että voi oikeastaan vaan istua. Se on mainio asia. Ja selvästi on tää tämmönen teatterimainen rakenne, jossa etuistumet on selkeästi alemmalla kuin takaistumet, jolloin on hyvä näkyväisyys sitten takana istujilla eteenpäin.
Ja lasikatosta huolimatta niin hyvät pääntilat. Okei, tietysti jos rupeaa nojailemaan, niin sitten osuu vähän tuonne rakenteisiin, mutta hyvin vähän silloinkin. Löytyy parilla mukitellinen varustettu kyynärtuki ja hyvin tilaa leveyssuunnassa, hyvin tilaa pituussuunnassa. Ja vaikka mulla on istuin alimmassa asennossa, ei mene muuten mitenkään älyttömän alas toi etuistuin. Niin mun fiiliksissä on se, että voisi mennä niin omaan käyttöön niin vähän alemmas, mutta ei toi nyt huonoa. Mutta sitten siinä on toisaalta se hyvä puoli, että ei pysty kuski vetämään ihan noita varvastiloja alas, niin tänne mahtuu meikäläisen isot 4.7, pian 4.8 koko jalat ihan hyvin. Eli ei oikein vaan sen puolesta mukava istua. Et tosi hyvät tilat. Ja näitä näkyy jonkun verran, että mustamakeita taksissa pääkaupunkiseudulla, ja en yhtään ihmettele, koska täällä on kyllä tosi miellyttävät tilat matkustaa kaikella tavalla. Oven kahvat on hauska, tosta vaan vedetään ja sitten ulos. Ja tässä muuten vielä sitten näkyy tätä keulaa, niin on kyllä tosi siistissä kunnossa. Ja mustan merkki siinä. Täällä tää on nyt tää maailman ihme, joka nyt ei tietenkään ole mikään maailman ihme, kun Tesla tätä on tuonut markkinoille tai toi markkinoille jo 2012, eli 12 vuotta sitten. Mutta valitettavasti vieläkin on paljon sähköautoja, jossa ei sitten tätä ole, mutta tässä jopa nelivetosessa Mustang Mach-E:ssä on näin iso. Ja se ehkä siis voi sanoa, että onneksi on näin iso, koska kyllähän tonne oikeesti, tämä on vähän hassu jenkkimeininkiä, mutta tää tämmönen, että tosta saa pääset sitten ulos, jos menet sinne. No mä en ryhdy nyt sinne änkeämään itseäni tällä ruholla, mutta et kyllähän tonne nyt sitten joku notkea voimistelija, tyttö tai poika, vaikka 7-8-vuotiaskin, niin mahtuisi venyttäytymään. En nyt suosittele sinne menoa, mutta et, tosi kiva, että löytyy Frankki. Ja sit mä annan myös positiivisen lausunnon tästä. On tehty kunnolla nämä suojat, jolloin pysyy siistissä kunnossa. Ja jos siellä säilyttää jotain vähän arempaa kampetta, niin ei tule likaa. Ja siinä sitten pissapoika, sen täyttö on ainoa, minne kuski täällä. Täällä edessä sitten pääsee kamppeiden lastaamisen lisäksi osallistumaan. Siellä kanssa muuten Mustang-merkki, aika hauska. Jäänieristettä myös tulee tästä elementistä, joka on tietysti hyvä asia laadun ja laatufiiliksen kannalta. Ja sitten palaamme yksityisleasingiin ja keskustelen store manager Jari Koiviston kanssa muun muassa siitä, että minkälaisilla autoilla suomalaiset tykkäävät tänä päivänä ajaa. Mitä tässä huomasin, kun juteltiin ennen haastattelun alkamista ja katsoin kalustoa, niin tuolla verkkosivuillakin niin tosi laajasti ja monipuolisesti on juuri niitä halutuimpia malleja. Miten iso valtti se on teille, että ne on juuri niitä halutuimpia? Onhan se, toki se on iso valtti. Lähtökohtaisesti meidän autot on 3-4-vuotiaita, keskimäärin 60-80 tonnia ajettuja. Eli isoin arvoalenema on takana, mutta ne on myöskin tämä meidän kanta, mitä me myydään ja liisataan, niin edustaa tämän maan suosituimpia työsuhdeautoja. Että, ja sille on tietty syy, miksi ne on suosituimpia. Että kyllä näitä on kiva myydä ja liisata. Ja tuosta leasingistä vielä, kun verkkosivulla katsoo tosiaan valikoimaa läpi ja katsoo niitä leasing-hintoja, niin jotenkin tulee sellainen olo, että onko tämä jotenkin tämä yksityisleasingin niin kuin hintataso mennyt alaspäin. Että ollaanko nyt jotenkin päästy siihen pisteeseen, että sitä leasingia jo tehdään niin paljon, että voidaan myös myydä vähän edullisemmin sitä vuokraa? Kyllä se on näin, joo. Toki niin kun se kiinnostus kasvaa koko ajan ja sitten toki kilpailuukin tulee, mutta ennen kaikkea tämä käytettyjen autojen leasing, niin kyllähän siellä näkyy totta kai se hintataso, että et verrattuna sit uuden auton yksityisleasingiin, että et se on selvästi herättää kuluttajaiskyy kiinnostusta. No sitten vielä olisi kiinnostava kuulla vähän sinusta, että mitenkä olet aikana autoalalle päätynyt ja kauanko olet työskennellyt autoalalla? No sanotaan autoalalla enemmän tai vähemmän 15 vuotta tulee täyteen. Et mä oon aloittanut tuon vuokraamopuolella sitten aikanaan Helkaman rentillä ja se puoli on tullut tutuksi ja autojen kanssa ollut tekemisissä sit siitä eteenpäin. Ja sitten silloiseen leaseplaniin taas myymään leasing rahoituspalveluita ja sitä kautta sitten tähän Rivalian puolelle ja tähän sitten kuluttajamaailmaan hyppäsi ihan myymään ja liisaamaan sitten. Tässä ollaan ihan fyysisesti autojen kanssa tekemisissä. Että mitenkä Rivalia muuten nimenään, niin koetko, että se on jo päässyt niin kuin semmoiseen asemaan, missä tietysti pitää ollakin, että ihmiset tunnistaa ja tietää, että minkälaista kalustoa teillä on tarjolla? Kyllä se on. Me ollaan kuitenkin Suomen suuri leasingyhtiö ja paljon autoja tien päällä, niin kyllähän se herättää luottamusta.
Ja vielä tuohon kalustoon, niin kerropa kolme pointtia, minkä takia juuri teidän kalusto on tutustumisen arvosta. No mä sanoisin, että tietysti se, että se lähtökohtaisesti on tuoretta tavaraa, että se on sitä 3-4-vuotiaasta, mutta ennen kaikkea se, että me tiedetään meidän tuotteet ihan läpikotaisin, eli meillä on kaikki sen auton elinkaaren tapahtumat tiedossa, meillä on huoltohistoria tiedossa ja kaikki, se on iso valtti meillä, että me osataan kertoa ihan kaikki sen auton historiasta. Ja sitten ehkä semmoinen lisäys, että meillä on kiinteät hinnat, mutta ne kestää vertailun, eli kiinteät ja kilpailukykyiset hinnat, se helpottaa vertailua ja ei tarvitse miettiä sitä, että olisiko tuosta voinut tingata vielä 500 pois, vaan se on reilu peli, hinnat on samat kaikille. Toi on muuten kanssa niin kuin nykyaikaa ja semmoinen, mitä nyt ehkä uusien autojen puolella eräs amerikkalainen sähköautovalmistaja tuonut, että ne on kiinteät hinnat, ei neuvotella, mutta toisaalta hinnoitellaan ne sitten silleen, että ne on houkuttelevat. Joo, ja me tunnetaan nämä tuotteet, niin me seistään sen hinnan takana. Et mun mielestä se on hyvinkin tätä päivää. No sitten vielä kiinnostaisi kuulla vähän pitkän linjan autoalan ammattilaisia tärppejä täältä, että jos nyt tätä teidän valikoimaa tällä hetkellä katsot ja mietit, niin minkälaisia tärppejä sieltä nyt vaikka sitten sille sähköauton ostajalle? No kyllähän tuossa niin kuin valikoimaa on paljon ja sitä tulee koko ajan lisää, että kun se on sitä noin 3-vuotiaasta, niin jatkuvasti tulee lisää, mutta toisaalta valikoima elää myös koko ajan, että mehän ei autoin varata vaan nopeat syö hitaat, että haluaisit sitten viisata tai ostaa, mutta et kyllä niin ladattavia kuin sitten täyssähköautoja löytyy kyllä ihan varmasti joka tarpeeseen. Ja vielä tuohon palataan vähän niin kuin lähtöön ja alkuun, niin siihen sähköautoihin ja siihen tiettyjen epävarmuustekijöihin, vaikka nyt siihen hinnanlaskuun, mitä eräs jo mainittu ja nimeltä mainitsematon amerikkalaisvalmistaja on tehnyt tämän markkinalle, niin minkälaista turvaa tuollainen leasing-sopimus sitten siihen antaa? Onhan se ennen kaikkea huoletonta ja toisaalta se on riskin ulkoistamista myös. Sä tiedät täsmälleen, mitä sä maksat kuukaudessa siitä autoilusta. Ja kun se sun sopimus päättyy, sä palautat auto ja se ei ole sun murhe enää. Et sun ei tarvii miettiä näitä omistamisen huolia tavallaan. Et kyllähän se varmasti osittain siksi on niin kiinnostava tuote. Se varmaan, mikä vielä kiinnostaa, ainakin itseäni kiinnostaa, että jos ajatellaan, että 6 kuukaudeksi tai 3 vuodeksi leasing, yksityisleasing, niin muuttuuko se hinta sitten, jos ottaa 3 vuodeksi tai 6 kuukaudeksi? Tokihan se hinta niin kuin muuttuu joo, mutta sitten taas siinä missä, jos sä liisaat uuden auton 3 vuodeksi, niin tietysti sitoutumisaika on aika pitkä. Ja kontra se, että sä liisaat 3-vuotiaan auton 1,5 vuodeksi, niin kyllä se hinta on tosi kilpailukykyinen siinä kohtaa. Mihin se muuten perustuu? Se perustuu moneenkin tietysti parametriin, mutta ehkä isoin asia siinä on se, että tuommoiseen 3-vuotiaan auton se isoin arvoalenema on takana, joka antaa mahdollisuuden hinnoitella se kilpailukykyisesti, koska sitten sen jälkeen se on sitten tasaisempaa se arvon alenema sen jälkeen. Ja sitten kun katsoo kalustoa tässä taas ja vetää riviä läpi, niin aika uudennäköistä tuotetta on niin kuin sekä vuosimallien puolesta, mutta myöskin sitten niin kuin se habitus ja ilme, niin on todella niin kuin hyvännäköistä kalustoa teillä täällä. Kyllä joo, että tämä kalusto niin kuin edustaa ehkä sitä parasta vaihtoehtoa uudelle autolle, näin mä sitä kuvailisin. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja ennen kuin palaamme käytetyn Mustang Mach-E:n koeajoon, niin käynnistetään tämän ohjelman uuden auton koeajo. Ja kyseessähän on siis Peugeot E3008 ja täysin uusi sellainen. Morjesta, morjesta ja tervetuloa tänne Espoon Mastergolfin maisemiin ja tämän uuden Peugeot E3008 koeajoraportin kyytiin. Tämä ei ole nyt sitten tämmöiseen viikon koeajoon pohjaava normaali koeajo, vaan tämä on niin sanottu lyhyt koeajo, eli ensi koeajo, jonka maahantuoja järjesti tällaisena yksittäisenä lehdistötilaisuutena per autotoimittaja. Eli ensin oli viestinnästä vastaava Max Langen esitys ja sen jälkeen sitten tutustuttiin autoon, Max esitteli auton ja sen jälkeen vielä sitten otin vähän ensifiiliksiä. Nämä videot on katsottavissa Kaara TV:n jäsenalueella ja nyt sitten tämä varsinainen koeajoraportti, josta sitten se pidempi versio on jäsenalueella ja kaikki oleellinen tässä TV-versiossa. Ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Ja pahoittelen, tämä on tämä kevätaika tällaista, että vaikka on mukavasti eilisen lumipyryn jäljiltä niin maassa lunta, niin silti toi aurinko, joka tulee niin alhaalta ja kovaa, niin jonkun verran sitten aiheuttaa sitä, että vähän kuvassa ehkä voisi olla tämän kohteen osalta
parempikin toi tilanne. Mutta jos tästä ulkonäöstä ensin, sehän on yksi tärkeimpiä, jos ei jopa kaikkein tärkein elementti automarkkinoinnissa tänä päivänä, niin kyllähän tämä oikeasti aika vetävän näköinen auto. Ja varmasti semmoinen ilme, että erityisesti vanhat Peugeot kuljettajat on innostuneita, mutta veikkaa, että löytää kyllä myös uusia ystäviä tämä auto Peugeotille. Ja erityisesti tämä keulan ilme on mun mielestä kyllä tosi hieno. Ja upeat nämä leijonan kynnet ja toi maski. Siinä on semmoista stanssia, voimakkuutta, tyylikkyyttä samaan aikaan ja ennen kaikkea sitä persoonallisuutta, joka tänä päivänä on kyllä vähän semmoinen katoava luonnonvara. Ainakin kun puhutaan tämmöistä täyssähköautoista. Tämä E38 on tarjolla myös sitten hybridimallina, vaikka kyseessä on tämmöinen 48 voltin kevyt hybridi, niin siinä kumminkin auto kulkee myös sähkömoottorin voimin ryömpintänopeuksia ja sitä kautta niin maahantoja ja ilmeisesti myös valmistaja ottanut sen linjan, että puhutaan ihan hybridimallista. Ja ennen kaikkea sitten kaupunkia, jossa tulee merkittäviä säästöjä. Maantojen mukaan jopa 30% säästöä sitten kaupunkiajossa liittyen siihen, että jos ajaisi ihan vaan perusbensamoottorilla liittyen siihen hybridimalliin. Ja siinä sitten Launch Edition malli niin lähtee sieltä alle 39 000 €. Puhutaan kumminkin tyylikkäästä, kohtuullisen kokoisesta perhekatumaasturista. Ja sähköautojen hinnat lähtee sitten sieltä 48 000 € ja kallein on sitten se noin 54 000 €. Ja siinä onkin sitten jo varustelo isosti. Ja tämä, mitä tämä nyt markkieraa, vaikka ei tämä nyt ihan sitten samalla varustuksella olekaan, mutta tavoite maahantuojalta tietysti on tuoda esiin tämä Launch Editionia, joka on se 49 alle 50 tonnia. Niin, ja sielläkin se viesti oli, että hyvin pitkälle samat varusteet, kun laittaa vaikka ID4, niin ollaan aika samassa hinnan puolesta. Mutta all right, ei muuta kuin lähdetään katselemaan läpi asioita ja hetkinen, se on tuolta välistä. Sähkötoiminen luukku. Ranskalaisen tapaan ehkä ei se kaikkein sähäkin ole niin kuin toiminnaltaan. Ja siellä on Nöpsösen kassi ja täältä sitten saa halutessa tämän nostettua tämän levyn korkeampaan asentoon ja sitten vielä ei mielellään laittaisi tuohon lumeen, mutta laitetaan nyt sitten näin. Niin tän saa sitten nostettua tänne. Jos täytyy operoida, niin voi laittaa sitten tuohon noin. Nyt se asettui siihen. Ja käytännössä sitten saa tuonne alle laitettua ton johdon talteen. Näin ikkästee ja saisikohan tuo Nöpsösen klassikin tonne. Joo, aika kevyesti vieläpä. Että on ihan kätevä koko, riittävän iso. Ja tuolla 12-volttinen sitten pistorasia. Ja tää meikäläisen monessa koja, jossa mainitseva ja kehuma kova luukun mukana menevä näkösuoja. Parantaa äänieristettä ja on kyllä erinomainen varuste niin kuin äänieristettä ajatellen. Ja ton saa sitten vielä, sen saa muista asetuksista muutettua niin, että se menee vähän korkeammalle sitten avautuessa. Näin ikkästi ja sitten katsotaan toi laajennus tuolta näin. Ja siinä joutuu sitten pään tukevää laskemaan. Ei nyt ihan suoraan laskeudu, mutta kohtuullisen lähelle. Ja täältä vielä sitten toi toinen puoli ja siinä sama juttu, että varsinkin kun on sitten joku vähän vakavammassa asennossa istunut. Näin. Itse asiassa katsotaan, kuinka iisisti tän saa pois. Kohtuullisen iisisti ainakin noin ja tuolta vaan pienellä nykäyksellä noin. Ei lähde, mutta näin lähtee.
Ja sitten tästä toi ovi kiinni vielä. Näin ikkästi. Ihan hyvät kuljetustilat sitten tarvittaessa, kun tarvitsee sitä lisätilaa. Ja myölle ei ole varsinaisesti mitään hahloa, eli sitä pitää sitten tuossa kädellä kuljetella. Mutta se nyt ei ole aivan kamalin asia. Ja tästä. Näin. Ja löytyy sitten toi kyynelnoja ja siinä nyt sitten meikäläisen hyvä ajoasento. Ja ei muuta kuin kokeillaan miten tänne mahtuu. Se oli tosiaan tää maltillinen akseliväli. Niin oli se yksi viesti ja se tietysti sitten näkyy vähän tämmöisenä, eli ei mitkään erityisen hyvät tilat täällä. Kyllä tänne nyt mahtuu ja pystyisin matkustaa. Täällä tää tietysti tää premium-autoista tuttu kova tausta tässä etuistuimessa. Siihen on koverettu kyllä ihan tilaa polville, mutta mä en viitti nyt näitä polvia niin sinne vääntää, vaan tässä kun on pehmeitä, niin itse asiassa ihan hyvin pystyy matkustamaan. Mutta tosiaan huomaa, että sitten kun kuski on vähän isompi, niin on sitten aika maltilliset nämä takamatkustuman tilat. Mutta kumminkin tälleen polvet asettelemalla tuon istumien molemmin puolin, niin mä tänne mahdun ja pystyn täällä matkustamaan ihan, sanotaan, että yllättävänkin mukavasti. Ja sitten vielä saa tuonne kyynänoja mukavasti keskelle ja täälläkin on hyvä kyynäntuki, joka ei varmaan hirveästi näe, mutta jos avataan tosta näkee tuolla vähän säilytystilaa. Ihan kyllä sanotaan, että toimii ja sitten se mitä maahantuojan edustaja Max Lange sanoi, niin on tehty toi kattolinja silleen, että se jatkuu ja sitten se kupeamaisuus tulee vasta vähän myöhemmin, niin on sitten pääntilaa, niin tosiaan ei ole ahdistavaa pääntilan puolesta. Että vaikka vähän lyhyt ja akselivälin puolesta pitkän kuskin takana tilat, niin sitten tällä tavalla toimii yllättävän hyvin ja ei ole ahdistavaa niin sivuttaissuunnassa eikä korkeussuunnassa. Eli ihan voi sanoa kumminkin, että peukkuu ylös. Ja vilkaistaan vielä tuosta ohjaamon iCockpit, eli cockpit ilmettä. Noin. Ja tässä tietysti, että tässä jo näkee, että tuossa periaatteessa olisi tilaa vaikka laakeelle, frankille, matala laake, frankki, jossa saisi hyvin johdot kirittyä, mutta ei sitä vaivaa ole haluttu nähdä. Ja onhan sitten toisaalta taas sitten semmoinen puoli tässä, että huoltotoiminnot on aika paljon iisimpiä tehdä, kun on sitten tämä moottoritila tässä, ja siis moottori esillä hyvinkin pienellä suojalla vaan. Ja sitten palaamme käytetyn Mustang Mach-E:n koeajon kyytiin. Minkälainen tuommoinen vajaa 2-vuotias, nelivetoinen ja 351 hevosvoimainen Mustang Mach-E on ajaa? Sitten ohjaamoon. Ja näissä istuimissa kyllä niin kuin se mukavuus, miellyttävyys, pehmeys on se avainsana. Vähän samaan tapaan, jos nyt sitten vielä näytän tuosta takaa, niin ei näissäkään takaistumissa niin hirveästi mitään muotoa on, mutta sitten toisaalta ei ainakaan paina mistään paikasta. Ja ajoasennosta saa kyllä tosi hyvää ja istuin osassakin on sen verran pituutta, että vaikka reisituen pidennysosa on, niin ihan kivasti saa sitten reisille tukea myöskin. Että ainoastaan sitä ehkä pikkusen kritisoin, että tämä nosto, niin se on lähinnä tuo istuimen takaosa, joka nousee. Mutta mä tosiaan tykkään pitää alimmassa asennossa, niin se on siellä ja eihän tämä nyt lattana ole, eikä suora, vaan se on selkeästi niin kuin näin kallellaan, niin kuin toki pitää olla. Ristiselän tukea paljon tarjolla ja sitten selkänojan tuki. Ristiselän tuessa vaan kaipaisin tuota korkeussäätöä, että se mulle pikkusen jää alas, mutta se nyt ihan mahdoton on. Ja tuolla on sitten 3 muistipaikkaa, eli voi sitten laittaa muistiin 3 eri kuljettajaa omat ajoasentonsa ja samanlainen kahva tässä edessä ja tuolla on sitten Langen Olofssonin kajutin elementti. Ja kajutin elementti löytyy myös sitten tästä kojelaudassa tästä näin, joka tuo tietysti sitten hyvää äänentoistoa. Ja tosi hyvän ajoasennon saan ja myös sitten jalan kulma
mikä mulla aina välillä on haaste, että jos polkimet on vähän hassusti aseteltu ja sitten ei istuin se saa riittävän kauas, eli taakse, niin voi jäädä vähän liian koukkuun, mutta tässä on kyllä tosi hyvään kulmaan jalan. Laitais tuosta näin päälle ja sieltä tulee Mustang logo käynnistäessä ja myös sitten toi äänisignaali tai äänilogo. Tuolta sitten vakkarin käytöt ja tuolta puheohjaus ja radiokäytöt. Ja edessä mittaristo, erinomainen asia, sitä monet Tesla-kuskit kaipaavat, tulevat toimeen ilman, mutta sitten kun ajaa autoa, jossa se on, niin sen kyllä huomaa, että on se mukava kuin mittaristo. Ja siellä sitten vaihteen valinta-asiat tuossa, nopeus tuossa, sitten auton turvallisuuteen liittyvät tuossa keskellä ja siellä sitten ilmoitusasioita otetaan tuolta OK:lla pois. Ja sitten vasemmalla vielä on näyttö. 98% on akustossa virtaa ja näyttää sitten on ennusteen edelliseen tai edellisiin ajokertoihin se pohjaa ja se on erinomaista, että se on aito eikä se Tesla-mainen tyyli, jossa lataat 100% ihan missä tahansa kelissä, millä historialla tahansa, niin se näyttää aina niitä maksimeja, jos sä laitat sen sitten sieltä ruudun kautta siihen asentoon, että se näyttää kilometrejä. Ja mä tiedän, jälleen kerran sanon, kun näitä tulee näitä palautteita, että ei ole järkeä, ei pidä olla kilometreillä, kun se on prosenteilla. No totta kai prosenteilla se on tarkka, sä tiedät tarkalleen, että paljon prosentteja jäljellä, mutta kun autot on tänä päivänä älykkäitä ja pystyy ennakoimaan, pystyy katsoa historiaa, niin tosi kiva, että se ennustaa. Mä haluan nähdä ton ennusteen, enkä halua vaan katsoa prosentteja, että tää on huomattavasti parempi kuin se, että se on vaan prosenteilla. Aika iso ohjauspyörä, hyvä nahkapinta, ei ole vajassa 40 000 hirveästi kulunut pientä kiiltoa, mutta aika vähän. Ja siihen muuten löytyy sitten tosi hyviä keinoja, että jos haluaa niin kuin, ensinnäkin tärkeää olisi aika usein nahkapintaa niin ohjauspyörässä kuin istuimissa, niin suojata ja hoitaa aineella. Mutta sitten jos ei itse halua sitä tehdä, niin on hyviä ammattilaisia, jotka voi ne tehdä. Ja toivottavasti joku päivä päästään myös semmoista esittelemään Kaara TV-jaksossa. Mutta ei mennä siihen sen ennemmin, vaan katsotaan tänne. Ja täältä löytyy sitten puhelimille paikat. Harmi vaan on tuossa vasemmalla puolella niin kuin tosi monella perinteisellä valmistajalla. Se olisi kiva, kun olisi molemmat latausalustoja, mutta tässä se on vaan tuossa kuskin puolella vasemmalla. Mukitelineet ja tässä sitten vaihteen valinta. Ja tämä on siitä kiva sähköauto, että tämä on koko ajan tässä käynnissä niin aikaa, kunnes kuski laittaa pois päältä. Toisaalta tietysti siinä on se, että ei ole niin moderni tunnelma, että pitää aina laittaa napista käyntiin. Mutta toisaalta näin autotoimittajan näkökulmasta niin parempi näin, että pysyy käynnissä. Ja L on sitten tosiaan low, eli hiljaiseen nopeuteen tarkoitettu, joka menee siis silloin, kun on toi D kytkettynä. Ja tuolla sitten pysäköinnin avustuksen pikavalinta. Sähkötoiminen käsijarru ja marotusvilkut ja sitten täältä löytyy jonkun verran sitten lisätilaa tavaroille. Ja toki löytyy sitten täältä hanskaslokerosta myöskin. Tämä on hieno elementti, vaikka tästä nyt on jonkun verran tullut kritiikkiä, että miksi pitää olla tuo rulla tuossa ruudussa, mutta musta se on hieno. Tämähän on silleen, että ilmastointi ja tosiaan tuolla rullalla musiikit on tässä alhaalla näin. Sitten tuolla pääsee pikavalinnan lataukseen. Latauksien hallintaa elementtiin. Tuosta voi yhdistää puhelinta ja sitten pääsee pikavalinnalla radion puolelle, jos haluaa. Ja sieltä tulee sitten vielä toi navigaattori neljäntenä elementtinä. Et niillä neljällä sitten tämä ala-osio ja se aina jättää sitten esiin ne viimeiseksi käytetyt. Ja tuolta ruudusta sitten pääsee kaikkiin elementteihin ja Android Auto ja Apple CarPlay löytyy molemmat, joka on tosi hyvä juttu. Ja tuolta voi tsekkailla sitten rengaspaineita. Ja aika korkeat paineet, niin kuin sähköautossa on, toki kun painoa on paljon. Ja tästä sitten pääsee auton elementteihin. Ja siellä on sitten nämä ajo-ohjelmat, Whisper ja sulava rauhallinen hiljainen ajo, Active, tasapainon ajokäytös, ilo arkiajoon ja Untamed. Urheilunen ajo vaikuttava kiihtyvyys. Ja yhdellä polkimella ajo löytyy tosta, voi valita, hienoa, että se löytyy. Ja moottoriääni ehdottomasti Mustangin moottoriääni, vaikka mä tiedän, että on niitä katsojia, jotka vähän silleen, mitä ihmet sähköautoja tai ääniä. Mutta mä tykkään siitä, että on ne äänet, se on makea. Ja Untamed tietysti antaa sitten niin kaikkein raikkaimman kulun. Ja tuolta pääsee sitten erilaisiin muihin elementteihin tuossa ruudussa. Kyllä huomaa tuota eron, kun äsken mentiin siihen normaalilla tuossa ensifiilisvideossa, niin ihan erilainen tunnelma. Ja sitten kun tulee toi Mustangin ääni, niin se on aika makea juttu. Pikku
pikkusen tuolta, ei kun sori, se oli väärä, tuolta noin, niin pikkusen nostetaan peiliä noin. Tosi jykevän tuntune, ison auton tuntune. Semmoinen jykevä. Toisaalta niin ihan kunnonkohoinen auto on kyseessä. Ja vielä sitten painoa on aika paljon. Ei mikään pikku keiju. Ja se mikä, onpas muuten todella niin kuin sähäkkä toi jarrutuntuma. Vaikka tässä ohjauksessa on vähän sellainen keinotekoinen tunnelma, niin tosi hyvin kyllä tietää, että mihin noi pyörät osoittaa. Ja tässä on aika hyvä paikka. Muutenkin ehkä mieluummin tuonne toiseen suuntaan, niin näyttää, että vaikka ei niin kuin kaikkien ketterin, niin ihan kohtuullisen kivasti kääntyy. Tuohon tulee semmoinen niin kuin lisäkäännös noin pyöriin ja se on mahtava juttu, että näinkin hyvin kääntyy, koska silloin isolla autolla, isolla perheautolla on niin paljon ketterämpi, vaikka nyt kaupunkiolosuhteessa ajalla. Mahtava toi Mustangin murina tuolta, mikä tulee. Keinotekoinen sellainen, mutta mä tykkäsin ja pidin koko aika päällä, kun ajoin tämän niin kuin uutena, kun ajoin autona silloin ihan ensimmäisen kerran kun ajoin, mutta nyt sitten kun uudelleen ajoin tuossa muutama kuukausi sitten. Joo, tosi tasaisesti menee, miellyttävästi. Ja kun sitten pikkusen antaa niin sanotusti käskyä, niin kyllä lähtee nyt tässä ihan pihapiirissä viitti vaikka ei tässä ole ketään nyt liikenteessä hirveästi, mutta mennään tuohon peltoaukeelle, niin nähdään tilanne. Ja se on tosiaan nyt sitten 50 aluetta, niin se on sitten niin sanotusti hyvin lyhyt onni. Noin. Ja tässä, katsotaan nyt, sieltä tulee joku tommosella potkulaudalla, sähkötoimisella semmosella, niin tästä nyt sitten. Näin. Aika kivasti lähti. Joo, ihan hyvin kyllä reagoi, sähäkästi lähti, mutta se tosiaan loppuu lyhyen. Mutta kyllähän näet, jos sähköauto vaikka paino on, niin aika kivasti. Kyllä kallistelee mutkissa, mutta ei häiritsevästi. Suorituskyky on kunnossa, ei ole viiveitä. Tällä autolla pääsee myös mukavasti ohi. Menee tosi tasaisesti vankasti ja tosiaan tosi semmoisen niin jykevän auton tuntunen, mutta tietysti niin kuin sanoin, niin painoa on, kokoa on, niin ei ole mikään ihme, että on jykevän auton tuntunen. Ja kaikkiaan niin nyt sitten katsoo sisustaa ja ajotuntumaa tässä 40 tonnia ajatulla Mustamaheellä, niin ihan uuden verossa kunnossa ei tässä niin kuin sillä tavalla ole juurikaan eroa täysin uuteen autoon. Tietysti pientä nahkapinnassa, pientä kulmaa, hyvin lievästi kyllä. Ja tietenkin renkaissa on pientä kulmaa ja näin. Mutta kyllä niin kuin, hyvin uuden verosen auton saa. Ja tämä niin versio tästä Mustangista kumminkin houkuttaa, kun Mustangilla on se maine, että on muskeliauto. Niin kyllä tässä kumminkin sit vähän on sitä muskelia, vaikka tosiaan tietysti paino, kova paino, niin tekee sen, että ei tämä mikään urheiluauto ajettavuudelta, vaan enemmän semmoinen miellyttävä matka-auto, mukava auto, perhekäyttöön soveltuva auto, jossa on hyvät tilat niin ihmisille kuin sitten tavarankuljetustilat myöskin. Ja todella ilouttava juttu toi kunnonkokoinen Frankki. Tosi kiva kokemus ajella tällä käyttöön, kun ajoin täällä Mustang Mach-E:llä. Erinomaisen kiva niin kuin aloitus tälle sarjalle, jossa sitten ajellaan vähän enemmänkin näitä 5 kappaletta nyt kevään 2024 aikana näitä käytettyjä autoja, joita voi myös sitten leasing vuokrata, joka on tosi, tosi kiva asia, että on semmoinen vaihtoehto. Erityisesti sähköautossa tosi kiva asia. Nyt vuoro on täysin uuden Peugeot E3008 ohjaamon ilmettä ja kommentteja siitä ja totta kai ajokokemuksia. Ja aina kun mennään tuohon sisään, niin katsotaan tästä rengaskoko 235, 50, 20, eli 20 tuumasta kitkarengasta nyt alla. Ja tosiaan nämä epäsymmetriset vanteet, aika hauska idea sekin tuo persoonallista ilmettä tähän autoon. Ja tykkään kyllä paljon tuosta sivuprofiilista, siinä on samaa kuin tuossa hienosti muotoilussa 408. Mutta sitten tietysti kun on korkeampi auto, niin erilainen tunnelma. Sitten katsotaan istuinta. Ja tämä tosiaan on niin hieno asia, että jo siinä hinnat alkaa mallissa, joka on siis tämä hybrid, eli kevyt hybrid, mutta kulkee myös hyvin alhaisessa nopeudessa pelkällä sähköllä.
ja sitä kautta niin maahantoja ja valmistaja nimittää hybridiksi, eli se alle 39 000 euroa maksava auto, niin kaikissa, siitä lähtien kaikissa malleissa on AGR-istuimet, jossa on myös se reisituen pidennysosa ja muutenkin erittäin hyvä, hyvä istuin. Voin sanoa, kun oli just tuo E308, niin siinä kehui niitä istuimia ja kehuisin tässäkin. Ei nääkään huonot, mutta hyvä, että on se AGR, parempi niin. Ja täällä sitten keskellä on lisätilaa aika mukavastikin. Ja mukitelineet hyvällä paikalla ja tuolla on vielä lisätilaa ja siellä on sitten pari USB-C-paikkaa. Ja latausalusta tosiaan tuolla noin näkyykin. Puhelin nyt osu käsi ranttiin, niin sen verran tuli tööttäystä. Pieni ohjauspyörä ja katsotaan tuolla floatingin, eli kelluvan keskinäytön tai näyttöpaneelin, ison näyttöpaneelin. Näyttöpaneelia katsotaan tuolta ohjauspyörän yli. Se oli kyllä Max Langellakin maahantojen edustajalla oli vahvasti viestinä, kun autoa esitteli mulle, että muun muassa tämä ohjauspyörässä, vaikka näyttää hipasun näppäimiltä, niin nämä on ihan fyysisiä näppäimiä. Eli niitä painetaan ja ei tule mitään virhelaukaisuja, virhepainalluksia, joka on toisaalta tai on erinomaisen hyvä asia. Tykkään tästä pienestä ohjauspyörästä, tykkään tästä ideasta, katsotaan noin yli. Ja tämähän on semmoinen, että kun se mittaristo on tuo, katsotaan tuota ohjauspyörä yli, niin sitä hudia nyt ei välttämättä sitten kaipaa. Toki kyllähän se voisi mun mielestä vielä olla. Nyt sitä en huomannut varmistaa, että saako hudin. Mulla on semmoinen käsitys, että sitä ei nyt sitten juurikaan tämän idean takia, niin tähän autoon saa. Ja tämä on sitten kosketusruutu. Ja sieltä se lähti. Ja täältä sitten käytännössä voi mennä ton kotinäppäimen kautta asioihin. Ja nyt ollaan sitten ilmeisesti, tää nyt on sitten varsinainen koti ja tuolla on sitten toi auton asetukset. Ja sieltä voidaan säädellä sitten erilaisia asioita. Muun muassa sitten luistonestoja ja automaattista jarrujärjestelmää. Automaattinen tai siis toi sähkötoiminen käsijarru, volyymisäädöt, varoitusvilkku ja tossa sitten drive mode ja erittäin hyvällä paikalla, siellä luonnollisesti menee käsi, pidät täältä kättä kynnän ojalla ja sitten tosta pikkusen vaan ojentaudut, niin vaihdat ja siellä on sitten sport, normaali, eco ja normaalilla aina lähtee liikkeelle ja sport tarjoaa sitten kaikki tehot tässä Stellantiksen sähköperusrakenteessa, eli normaali on sitten leikataan vähän parasta tehoa ja vääntöä pois ekossa ihan sitten reilusti. Ja drivebodyn jälkeen tuolla sitten nämä ilmastoinnin pikakytkimet, erittäin fiksua, että nekin on täällä ja nämä on ihan siis painonappeja, joka on kiva asia. Ja sitten on tosiaan tämä niin sanotusti kausinapit tai mitä nyt sitten Max Lange toi voimakkaasti esiin, että heidän ajatus on se, että toi on muuten tosiaan toi, jos nyt mennään tuosta energia ja sitten painetaan tuolta, niin tää on nyt se kotiruutu, mennään uudelleen tuolta energia ja painetaan tuolta, tällä kertaa sama kotiruutu, niin ollaan tossa. Mutta näitä voi sitten vaihdella ja tässä on tosiaan 10 paikkaa näille napeille ja nää on ihan hipasunäppäimiä. Eli niissä ei sitten niinku reagoi toi painallukseen. Jes, hyvä ajoasento. Okei, mä oon kyllä aika kaukana, mut sit toisaalta niin just saa noi ranteet tonne yli. Ja tietysti jos tota ohjauspyörää ihan pikkusen laskee alaspäin vielä paremmin. Mut voisin kyllä istua vähän edempänäkin, sit jos taakse tulee joku pitkä jalka, niin voisin tinkiä omasta ajoasennosta, mutta nyt tässä on niin kuin hyvä ajoasento. Ja vaikka tämä on tämä keskikonsoli aika leveä, niin jalka ihan mukavasti niin kuin lepää siihen. Ja vaikka ei niin kuin liikaa ole tuota sivuttaisuuntaista tilaa jaloille, niin sitä on kuitenkin riittävästi, että tästä saa luontavaa hyvä ajoasennon myös sen puolesta. Myös polkimen kulma on hyvä mulle, että mä saan jalkaan riittävästi kulmaa, että se ei ole liian 90 asteen kulmassa, eikä toisaalta tietenkään ei voi ajaa silleen, että jalka on ihan suorassa. Jarrutustilanteessa menee muuten vähän huonoon happeen jalka, jos tömähtää. Vähän töyssyä hiljaisesti menee, kovemmastikin töyssyistä tätä baanaa. Ja siitä tuli nyt toi äänimerkki, että mennään vähän yli ton sallitun nopeuden.
hyvin miellyttävä, pehmeä, ei paha ollenkaan. Mutta otan nyt silti pois sen. Ja sitten Drive Mode laitetaan tuonne Sportille ja otetaan vielä toi regeneroinnin säätö. Eli siellä on kolme vaihtoehtoa, 1, 2, 3. Ja siinä kolmosessa, joka on se kaikkien voimakkaan regeneroiva sähkömoottorilla jarrutusmoodi, niin auto melkein pysähdyksiin ryömintä nopeuteen, mutta sitten jarrulla pitää ihan loppuun asti pysähdyksiin jarruttaa. Eli ei tämäkään eurooppalainen ole ottanut sitä täysin yhden polkimen ajoa. Ja siinä on se positiivinen puoli, että tulee sitten käytettyä sitä jarrua joka päivä. Jousitus on viritetty aika semmoiseksi napakaksi ja pikkusen nypyttää sitten tässä, kun on vähän epätasaisessa pintaa, ei ole ihan huippukuntoinen tämä asfaltti. Et sen huomaa, että ei ole niinku se kaikkien pehmeen ranskatar kyseessä. No tämä ainakin sitten sopii semmoisen, joka ei halua liian äkkinäisiä liikkeitä. Sähköautoissahan toki tietysti, kun reagointi on nopeata ja huippuvääntö on koko ajan käytössä, niin ne voi olla vähän äkkivääriä. Mutta tässä tapauksessa niin tosi pyöreästi reagoi. Ei ole äkkiväärää tämä toiminta, mutta ihan okosti liikkuu kyllä. Kyllä tuolla pystyisi ajaa. Ei mielellänsä, mutta voisi ajaa. Sitten tämä normaali on mun mielestä aika kiva. Tässä on aika sellainen rauhallinen tunnelma normaalimoodilla ajaessa, joka on tietysti niin kuin hyvä asia. Ja sitten vielä tuosta sporttia pistetään tässä, kun on sopiva väli, ettei ketään ole missään. Niin otetaan tämmöinen niin sanotusti täys kiinnitys ja aika rauhallinen tuo reagointi tuohon ihan tuohon tallapohjaan tyylisesti ja sitten lähdetään kiittyä niin verkkaisesti. Kyllä ei voi niinku kaunistella verkkaisesti. Ehkä sitten tuolla liikkeessä ohitustilanteessa on vähän tässä Sport-vaihtoehdossa pikkusen sähäkämpi toi tunnelma, mutta aika vaatimaton on kyllä toi niinku paikaltaan kiihtyvyys. Toki tietysti puhutaan kohtuullisen isosta autosta. Mutta tähän vielä sitten viitataan, että se ken haluaa sen pidemmän niin kuin toimintamatkan, VLTP-mittaus tavallaan jopa yli 700 kilometriä, niin, eli valitsee isomman akun tai akuston, niin silloin tietysti sitten se kulkupuoli on vielä vaatimattomampaa, kun jo tällä sitten aika vaatimatonta on. Niin kuin semmoinen sähköautoille tyypillinen ja tietenkin Teslan markkinoille tuoma semmoinen välitön reagointi ja aika raju, hyvinkin raju kiihtyvyys tarvittaessa, niin se niin kuin loistaa poissaoltaan. Mutta se on osalle käyttäjistä niin vain ja ainoastaan hyvä asia. On paljon ihmisiä, jotka ei halua niitä sellaisia rajuja kiihtyvyyksiä. Ja hyvä, että löytyy vaihtoehtoja. No tälleen normaalia ajaessa niin miellyttävästi menee rentoa, mukavaa sähköautoilua, ei millään tavalla repivää rajua. Toki haluan sen sanoa tässä, että ne taas Tesla-vihaajia kun on paljon, niin eihän siinä Teslassakaan sitten, niin eihän se sitä tarkoita, että siellä on se teho ja välitön reagointi ja nopeus, että se olisi jotenkin niin kuin hankala tai äkkivää ajettaa. Se on ainoastaan vain, kun kuljettaja niin haluaa, eli painaa sitä sähköpedaalia rajusti tai nopeasti tallan pohjaan, niin silloin se reagoi se auto, mutta niin kuin arkiajossa niin ei ole kyllä hyvin pehmeästi ja miellyttävästi menee, että se on hyvä tähdentää kanssa, ettei tule vääriä käsityksiä. Mutta joo, aika kiva kokemus kumminkin mun mielestä tämä, ja kyllähän niin kuin tämä automaailmassa niin kuin tämä tämmöinen niin kuin kuluttajan kannalta se ihana asia on, että löytyy niin erilaisia valmistajia, löytyy niin erilaisia tuotteita, löytyy vaihtoehtoja, ja kyllä tässä niin kuin sellaiselle, joka nyt ei halua sitä repivää sähköauton kiihtyvyyttä tai ei sitä kaipaa, mutta haluaa niin kuin erottua, haluaa vähän jotain muuta kuin ihan perusmuotoilun auton niin ulkona kuin sisällä. Ja sitten haluaa sellaista mukavaa jämptiä ja ranskalaisen miellyttävää ajettavuutta. Okei, tämä ei ehkä, niin kuin, jos ajatellaan sitä mukavuuspuolta, niin tämä ei ole se niin kuin mukavimmassa päässä ranskalaisissa. Siihen löytyy vielä paljon pehmeämpiä ja mukavampia, vaikka Citroen C5X. Mutta siis sähköautona, niin kumminkin sähköautossa kumminkin täytyy ottaa huomioon sitä painoa, akustoa, ja sitä kautta niin täytyy tehdä sitten sinne alustaan virityksiä niin, että on mahdollisimman hyvin sitten
toimii erilaisissa ajotilanteissa myös sen painon kanssa, niin yleensä sähköautossa voi olla vähän napakampi se alusta, niin tässä selvästi huomaa, että tässä on vähän napakampi. Mutta tosittain varmaan sitten tämmöisen sporttisen fiiliksen, mikä tuosta ulkonäöstä tulee, niin halutaan myös tuoda sitten sinne ajoon, että varsinkin kun laittaa sen sportin päälle, niin sitten on semmoinen napakan tuntunen ajettava tämä auto. Joo, se vaan ei muuten mennyt silloin, että se on tosiaan niin, että kun toi häipyy toi valikko tuosta ruudusta, näin, niin saatat sen esiin sen valikon ensimmäisellä ja sitten vasta toisella sä muutat sen ajoasetuksen. Sitä vaan se ei mennyt silloin se tuolla kun arvioin tätä alustan kovuutta. Joo. Erinomainen ohjaus. Ihan ok alusta, vähän nypyttyvä, mutta ei pahasti. Erittäin tyylikäs, hieno tämä sisusta ja upea ulkomuoto. Et paljon hyvää tässä autossa. Tässä olikin tämänkertainen Car TV-jakso. Jos vielä jäi niin sanotusti nälkää lisä autosisällölle ja tuottamilleni koeajoille, niin tule katsomaan tämän ohjelman koeajojen pidemmät versiot ja kaikkia muuta mukavaa autosisältöä Car TV:n sisäpiiriin. Ensi kerralla koe, jossa Skoda Octavia. Ensi kertaan. Moi moi.